olen Jumalan lääkärinä, eli rakkauden köydet. Katsotaan, miten ne liittyy toisiinsa. Niin jos ajattelee lääkärinä olemista muuten, niin siinä on jonkinlainen kuva. Niin jos ajattelee lääkäriä, niin meitä erilaiset huolet ja vaivat, meitä ei vie lääkärin vastaanotolle. Ja jos nyt verrataan maallisia ja taivaallisia lääkäreitä, niin jos ajattelee tämmöinen tavallinen, sanoisiko huonompi lääkäri, niin kun tulee oireiden kanssa, niin se vaan määrää sitten, että oireet hoidetaan, särkylääkettä, jotakin, vaikka on jotain kipua, masennusta, pahoinvointia ja muuta, niin ei muuta kuin kaiken näköisiä pillereitä sitten määrätään, ja että hoidetaan ne oireet pois ja sitten seuraava potilas ja niin edelleen. Ja ei kaikilla lääkärillä ole resursseja eikä ne jaksa ottaa selvää, että mistä ne oireet johtuu. Ja taas joku hyvä lääkäri, niin se voi olla hyvinkin huolissaan sitten potilaasta ja miettiä, että mistä ne oireet tulee, että otetaan tutkimuksia ja katsotaan tarkemmin, että mikä vaiva on kyseessä ja sitten voi löytää jotain yllättävää ja otetaan kiinni jostain sellaista asioista, mitä ei potilas itse huomannut ja saadaan sitten ehkä pelastettua henki. No sitten toisinaan potilaassakin on vikaa, että joku menee vaivojen kanssa lääkärille ja jos ne vaivat johtuu jostain huonosta elämäntavoista tai muusta, niin ehkä potilas ei haluakaan mitään isompaa tutkimusta, vaan että nyt hoidetaan vain näitä oireita, pistää vain särkylääkettä ja sitten mä haluan taas jatkaa elämää samaan tapaan. Ainahan näitä oireita ei voi hoitaa, syytä ei löydy, vaan sitten joudutaan vain niitä oireita leiventää, mutta hyvä lääkäri yrittää ottaa selvyyttä, mistä on kysymys ja hoitaa koko ihmisen, ei vain sitä yhtä oiretta. No jos ajattelee Jumalaa lääkärinä, niin mikään ei ole sillä niin kuin mahdotonta Jumalalle. Hän voi hoitaa niin kuin ihan kokonaisvaltaisesti kaikki asiat ihmisessä, riippumatta siitä, että miten paha on tilanne. Ja sitten jos mennään Jumalan eteen asioimme, niin eihän me itse edes tiedetä, mikä meitä vaillaa. On joku huono olo vai mennään Jumalan eteen valitaan ja Jumala tietää paremmin kuin me tiedetään. Jumala näkee meidän todelliset ongelmat ja me vain itse nähdään jotain oireita. Tai sitten mennään jonkun muun rukosaiheen kanssa Jumalalle, niin rukoillaan jotakin ja Jumala sitten ottaa vastaan. Ja sitten tässä on toinen kuva, mikä tässä oli nämä rakkauden köydet, niin tuo kuva näkyviin, niin se on myös toisenlainen kuva, että ne ikään kuin Jumala vetää köysillä meitä luokseen sinne vastaanotolle ja haluaisi hoitaa meitä kokonaan. Niin kuin tuolla Hosea 11.4 sanotaan, että lempeästi rakkauden köysin minä vedin sitä luokseni, tarkoitti Israelin kanssa, ja samalla on nekin. Eli Jumala etsii meitä ja kun me tullaan oireinen, tai meille tulee jotakin tämmöisiä, jollekin tulee se kaipuu jotakin parempaa, tai meille sitten ihan tulee jotain sairauksia tai muuta, niin Jumala niiden kautta rakkauden köysin vetää luokseen ja haluaisi niin kuin ihan hoitaa koko ihmisen, hoitaa kaikkia muitakin asioita. Ei vain sitä yhtä asiaa, minkä kanssa mennään Jumalan eteen. Että nyt meistä vähän riippuu kiinni, että tartutaanko kiinni siihen rakkauden köyteen ja annetaan Jumalan vetää ja sitten mennään Jumalan vastaanotolle ja sitten Jumala armossaan tutkii meitä, hoitaa meitä ennen kaikkea. Koko henkeä, sielua, myös ruumista, myös ruumiillisella aikaa. Niin kuin tiedetään, että joku tämmöiset fyysiset ongelmat johtuu ihan tämmöistä henkistä asioista, on masennusta tai muuta, niin sitten tulee muutakin sairauksia.
Ja tässä näkyy se oikea järjestys, että etsikää ennen kaikkea Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhuska tahtoa, niin teille annetaan kaikki tämäkin. Eli kun me ensin mennään Jumalan vastaanotolle, ensin annetaan Jumalan lupa hoitaa. Mennään ensin Jumalan eteen ja sitten hän ehkä, Jumala hoitaa ja vastaa semmoisia rukouksia, mitä ei ole osattu edes rukoillakaan. Hoitaa meitä ehjäksi, kokonaiseksi. Ja sillä tavalla päästään siihen, minkä Jumala on tarkoittanut, että vetää luokseen ja hoitaa meidät. Niin kuin joskus maininnutkin, mun oma isä joskus kertoikin, että hän tuli uskoon sen vuoksi, että kun hän kuuli semmoisen huun, että kun tulee uskoon, niin pääsee tupakasta eroon. Niin hän halusi myös ottaa selville, tuli kokouksiin ja sitten sen avulla isä vedettiin Jumalan luo ja sitten Jumala hoiti koko ihmisen. Hän tuli uskoon ja elämä muuttui. Se on niin kauan aikaa, että mä en sitä tiedä enkä muista kuitenkin. Otan sitten yksi esimerkki, missä hyvin tuttu esimerkki tuhlaajapojasta. Mutta sitä ennen vielä näistä rakkauden köysistä. Että kun me vaikka nyt tuolla kaupassa tavataan jotain ihmisiä ja hän alkaa kertoa sulle huolia tai jotain murheita, niin ne on myös semmoisia Jumalan rakkauden köysiä, jotka haluaa tätä ihmistä vetää luokse. Mutta varmaan törmännyt johonkin ihmisiin, jotka niin kuin alkaa purkamaan jotain ongelmia esittää kertomaan. Ja sitten se on tärkeää, että me huomataan, että nyt halutaan, että tämä ottaa lujemman otteen siitä köydestä, että Jumala saa vetää luokseen. Että voidaan vaikka sanoa, että muistaan rukouksin tai vaikka jos on sellainen tilanne, että voi vaikka siinä paikan päällä vähän rukoilla tai muuten vain sanoa, että kuuntelu on se tärkein asia tietenkin. Ja sitten rukoillaan itseksemme, että Jumala voisi vetää tämän rakkauden köyden avulla. Tämän jonkun asian kautta niin kuin vetää Jumalan luokse. Sitten Jumala hoitaa sen koko ihmisen. Ottaa luokseen, antaa kokea armon ja rakkauden. Otan tuo tuhlaajapoika, niin jos ajattelee, mikä oire tällä tuhlaajapojalla, varmaan tuttu tarina, niin silloin kun se oli tuhlannut kaiken, niin sen ongelma oli se, että hänellä oli nälkä. Hän ei saanut edes niitä sikojen ruokia syödä. Ja hän oli nälkä. Ja sitten se mielessä hän lähti isänsä luo, että kun saisi ruokaa ja saisi jonkinmoisen toimeentulon. Se oli se köysi, millä Jumala vetää meitä ja millä tämä isä, tämä köysi veti tuhlaajapoikaa isän luokse. Mutta sitten kun tuhlaajapoika tuli kotiin, niin ei isä antanutkaan vain leipää, vaan otti niin kuin ihan omaksi pojakseen uudestaan. Ja juhlia iloitsi siitä, että poika oli tullut kotiin ja hän sai paljon enemmän kuin mitä odotti, kun isä hoiti hänet niin kuin takaisin perheeseen. Eli se nälkä oli se oire, joka veti tämän tuhlaajapojan ja sitten se koko, että suhde isään korjautuu, suhde perheeseen korjautuu, se oli se, minkä hän sitten, tämä isä hoiti hänet kokonaansa kuntoon. Eli oire korjautuu, kun varsinainen syy korjattiin. Meilläkin on monta tämmöisiä, että mennään jotenkin asioiden kanssa Jumala eteen ja sitten Jumala näyttää sitten vähän enempiä asioita. Vähän syvemmät, että mistä johtuu. Ja sitten Jumala hoitaa meitä sillä lailla niin kuin kokonaisuudessaan. Otetaan yksi ihan esimerkki tuolta uutisista. Olette varmaan lukenut viime aikoina uutisia, niin tämä Englannin kuningas, kun se meni tänne lääkärin vastaanotolle, ne löytyi sitten syöpää. Eli jos ajattelee, että tämä kuningas Kaarlis meni lääkärin hoidettavaksi sillä Eteroahos
ongelman kanssa, niin samalla sitten kun tutkittiin enemmän, niin löytyi se syöpä. Ja sitten oli syöpää hoitamaan. Ja sitten pelastui. Mutta jos ajattelisi, tämä kuningas olisi voinut vaatia, että nyt hoidetaan vain tämä yksi oire pois. Ja ei kyseenalaista enää mun terveyttä. Ei tutkita enempää, koska mä en ole kuningas. Ei terveyttä saa niin kuin kyseenalaistaa. Tätä yksi asia vaan hoidetaan sillä siisti. Sillä hän olisi voinut. Mutta siinä olisi ollut aika vakavat seuraukset. Ja onneksi kuningas ei toiminut niin. Mutta jos ajattelee meitä itseämme, niin kun mennään Jumalan eteen lääkärin vastaanotolle rukoilla jotain asioita, niin me usein ajatellaan, että tämä yksi asia nyt pitää saada kuntoon. Emme muusta välitä. Nyt Jumala hoida vastaus tähän rukousaiheeseen ja sitten piste, ei enempää. Että en mä halua niin kuin tehdä tiliä koko elämän kanssa sun edessä, vaan ihan tämä yksi asia. Ihan niin kuin jostain karkkiautomaatista, tämä on vain se yksi asia, ei mitään muuta ei. Niin tällaisia me usein ollaan Jumalan edessä. Mennään yhden asian kanssa ja halutaan siihen vaaditaan siihen vastausta ja sitten ei välitä siitä, mitä Jumala haluaisi meille puhua kaikkea muutakin. Otan toinen esimerkki Raamatusta. Täällä on muutama, niitä on pari vielä. Niin oli tämmöinen rikas Norkainen. Ja siinä se oire tai köysi, millä Jumala veti tätä rikasta Norkaista luokseen, oli se, että hän koki, että hän haluaisi varmuuden, että pääsee taivaaseen, pelastusvarmuuden. Matteus 19, 16, 22. Siinä kerrotaan tästä rikkaasta nurkasta. Mä en lue kaikkea, mutta ehkä muistatte, se oire oli nimenomaan, että se halusi pelastusvarmuutta. Ja se oikeastaan syy oli siinä, että sydän oli kiintynyt siihen omaisuuteen, kaikkeen mitä hän omisti, rikkauteen. Se oli se syy. Ja Jeesus sanoi, että myy kaikki mitä sinulla on köyhille, niin sitten sinulla on paikka taivaassa. Se oli jo liikaa. Hän oli enemmän, ei hän ollut niin kuin, omaisuudesta luopua. Hän halusi vain sen yhden asian, että halusi pelastusvarmuuden, mutta ei mitään muuta, ei mitään puuttumista hänen asioihinsa. Että ote köydestä lipsui ja sitten tämä Norkainen ei saanut sitä vastausta. No, meilläkin toisinaan on tämmöisiä tilanteita, että punnitaan Jumalan edessä asioita, että uskalletaanko antaa koko elämään, annetaanko Jumalan niin kuin rauhassa tutkia ja näyttää asioita vai halutaan vain sen yhden vastauksen. No Sakkeus oli yksi esimerkki tästä lyhyesti, niin Luukkaan evankeliumin 19 luku ja 10 eikä jaatte, niin muistatte Sakkeuksen tarinaa. Niin Sakkeuksen se oire, se köysi, oli se, että hän halusi vain nähdä Jeesuksen. Hän ei tiennyt, että miksi. Hän halusi jotakin. On kuullut Jeesuksesta ja halusi nähdä Jeesuksen, että mikä se Jeesus on. Ja sitten kun Jeesus, siis tämä Sakkeus kiitos puhua, että näkisi Jeesuksen. Jeesus tuli kohdalle ja kutsui Sakkeuksen alas ja sanoi, että nyt hän tulee sun vieraakseen. Niin siinä oli iso muutos sen Sakkeuksen elämässä sen jälkeen. Se ei enää vain halunnut, että olisi nähnyt Jeesuksen, nähnyt jotain ihmeitä tai muuta vastaavaa, vaan hänen koko elämänsä muuttuu. Hän hyvitti kaikki, mitä oli liikaa kiskonut veroja, hän oli veronkantaja ja maksoi ylimääräistäkin takaisin niille, jotka oli ottanut väärin ja antoi köyhille paljon. Eli ne tuli hoidetuksi. Ei Sakkeuksessa ollut ollenkaan nämä asiat mielessä, kun hän kiipesi sinne puhun, että hän nyt haluaisi tehdä parannusta elämässä. Hän halusi vain yhden asian. Mutta kun hän tuli Jeesuksen lähelle jumalaisen lääkärin vastaanotolle, niin lääkäri huomasi nämä kaikki muut oireet. Kaikki muut
vaivat hoidettiin samalla. Hän teki parannusta elämässään ja sai pelastusvarmuuden kaiken lisäksi. Ja ehkä mekin voidaan tavata usein tämmöisiä ystäviä tuolla jossakin, jotka jollain tavalla pitää kiinni jostain rakkauden köydestä ja Jumala vetää luokseen ja me voidaan rukouksiin ja muuten tukeen auttaa, että pidä kiinni, Jumala vetää sun luokseen, Jumala puhuu sinun tämän kautta. Hän haluaisi rakastaa sinua, hoitaa sinut kokonaan, hoitaa ihan sisin, sielu, henki ja myös parantaa sitä sairautta, parantaa asioita, mitä siinä tilanteessa Jumala hyväksi näkee. No, Jumala ottaa vastaanotolleen. Ja se, minkälaiset lääkäri vastaanotto sitten on, niin yksi Raamatun kohta tuttu paikka, Johannes 6:37 sanoo, että kaikki ne, jotka Isä minulle antaa, tai Jeesuksen sanat, tulevat minun luokseni, ja sitä, joka luokseni tulee, minä en aja pois. Eli nyt lääkärin vastaanotolla ei ole sellaista odotusaikaa, että niin kun me joudutaan odottamaan tunti, 2 jotain, vaan hän ottaa heti vastaan, eikä ole mitään peruutusaikoja, että nyt perutaan tämä, nyt ei otakaan vastaan. Jeesus ottaa aina vastaan. Hänen vastaanotollaan voi olla aina, vastaanottaa aina auki ja hänen luokseen, hänen vastaanotollaan voi tulla. Ja sitten Matteus 11:28. Tulkaa minun luokseni kaikki te työn ja kuormien uuttaneet, minä annan teille levoa. Eli siellä hoidetaan sinut Jumalan lähellä kuntoon sisäisesti, ulkonaisesti. On lepo asioissa, koska kaikki on Jumalan kädessä. Annetaan kaikki ongelmat Jumalan käsiin. Annetaan hänen hoitaa meidän asiamme. Ei yritä itse murehtia asioista, millä ei voi mitään. Kaikki ahdistuksen paineen ja levottomuuden keskellä saadaan kuitenkin kokea rauhaa, lepoa hänen kanssaan. Minä annan teille levon, näin sanoo Jeesus. Ja sitten Jaakob 5:16 on myös tärkeä asia. Tunnustakaa siis syntinne toisillenne ja rukoilkaa toistenne puolesta, jotta parantuisitte. Panoskaa rukous on voimallinen ja saa paljon aikaa. Eli se, että me ollaan avoimesti rehellisiä Jumalan edessä, avoimesti rehellisiä toinen toisillemme, autamme, rukoilemme toistemme puolesta, niin saamme kokea sen parantumisen. Se on aika raskasta niin kuin semmoinen asia, jos meidän pitää niin kuin jotain asioita piilotella tai vältellä jotenkin asioiden kanssa puhumista tai jotakin pelätä, että joku huomaa mun elämässä jotakin. Niin se on jo semmoista, että helpolla tuo sekä sisäisiä että ulkoisia sairauksia. Mutta jos ollaan avoimia, rehellisiä Jumalan edessä ja ihmisten edessä, niin se tuo semmoisen levon, rauhan. Nyt ei tarvitse näytellä mitään, ei tarvitse vetää mitään roolia, vaan ollaan vain tämmöinen virheinen. Ja Jumala kelpaa, ihmiselle ei aina kelpaa, mutta se ei niin tärkeää vaan, että Jumala kelpaa. Eli rukous on yksi semmoinen asia, mikä on se, minkä kautta Jumala vetää meitä, se köysi. Rakkauden köysi, jolla Jumala vetää meitä luoksi. Eli kun jatkaa rukousta, kannattaa jatkaa rukousta niiden oireiden kanssa, mitä tulee. Niiden pienien asioiden kanssa tai isojen asioiden kanssa, mitä meillä on mielessä. Jatkaa rukousta, mutta varaudutaan siihen, että Jumala voi ottaakin vastaanotolle ja hoitaa koko ihmistä. Niin kuin yksi esimerkki oli tuolla apostolin 10:2 oli tämmöinen Kornelius. Joku oli sadanpäämies tai joku tämmöinen sotilashenkilö. Hän oli hurskas ja Jumalaa pelkäävä, niin kuin koko hänen perhekuntansakin. Hän antoi runsaasti almoja juutalaisille ja rukoili alasti Jumalaa. Hän rukoili, ei niin kuin välttämättä osannut tiennyt, että miten tästä mennään eteenpäin,
Sitten muistatte Raamatusta tuolla Apostolien teossa, kuinka Jumala lähetti Pietarin sinne julistaa evankeliumia ja ne sai kokea Pyhän Hengen täyteyden. Ne koko perhe tuli uskoon ja ne tosi suuri ilo sieltä tuli seurauksena. Kuitenkin tarve oli vain, että hän vain rukoili, ei hän tiennyt odottaa välttämättä mitään. Ja samalla mekin voidaan kaikkien rukouksien kanssa mennä vain Jumala eteen uskollisesti, mutta varautua siihen, että Jumala voi jättää niin kuin hoidettavaksi kokonaan. Eli kaikkien meidän rukousaiheiden takana tai niiden jotenkin löytyy ne alkuperäiset syyt, joita Jumala haluaa hoitaa. Ei ainoastaan näitä, mitä me tiedetään, tunnetaan, viedään Jumala eteen. Ne ei ole ollenkaan niitä ainoita asioita, mitä Jumala hoitaa ja minkä Jumala vastaa, vaan Jumala haluaa sun koko elämässä hoitaa kuntoon. Eli kannattaa aina kun rukoillaan ja koetaan Jumala edessä semmoista, että nyt siellä Jumala haluaa vetää luokseen, haluaa niin kohdata enemmän kuin mitä mä nyt odotan. Niin tunnistetaan se. Tiedetään, että Jumala vetää luokseen. Mä haluan mennä lääkärin vastaanotolle. Jumala haluaa hoitaa mut kokonaan kuntoon. Kaikkia niitä asioita, mitä mä en itsekään tajua enkä tiedä. Että saan semmoisen levon ja rauhan ja rohkeuden, mitä hän sitten antaa. Ja samalla on hyvä tunnistaa se, että kun ollaan ihmisten kanssa tekemisissä, niin nähdään, että ketä Jumala nyt vetää luokseen. Kenellä on joku tämmöinen asia, joku murhe, rukousaihe tai joku muu asia, mistä näkee, että nyt siinä on tämä Jumalan rakkauden köydenveto menossa, että lujitetaan sitä otetta muistamalla, kuuntelemalla murheita, muistamalla ja rukoilemalla hänen puolestaan. Eli vahvistetaan otetta siitä rakkauden köydestä Jumala vetää luokseen. Ja näytetään esimerkkiä sitten ja autetaan muitakin siinä asiassa. Eli mennään Jumalan lääkärin vastaanotolle ja saadaan kokea hoitoa siellä.